korvaa. Hyvä. No niin, hyvä yleisö, teidän yhteistyökumppanit ja tärkeiden ystävät. Tänä iltana Boxing Night 2015 lähtien hetken kuluttua käyntiin. Tänä iltana nähdään todella 7 jännittävää nyppeliottelua, joista 6 on olympiatyylinotteluita ja sitten 1 on ammattinyppeliottelu. Ja tänään todella Kajaanista kehässä on 3 nyrkkeilijää. Sarjassa 75 kiloa Mikko Leskinen, 69 kiloa Elis Kunnas ja sitten naisnyrkkeilijämme Krista Kovalainen. Ja todella tänä iltana nähdään jännittäviä, hyviä otteluita, tasaisia pareja. Ja muistakaa sitten, että kannustatte suosikkianne. Toivottavasti ne on tietysti kajanilaisia. Jotta saadaan vähän tunnelmaa tänne saliin ja todellakin nyrkkeilykisoissa saapi kannustaa ja huutaa omille suosikelleen. Ja tänä iltana sitten kehätytöt esittelee Benettonluotia, vähän viihteellisempää puolta ja hetken kuluttua sitten aloitamme hienosti niin kuin kunnon urheilutilaisuudet pitääkin Finlandia hymnillä. Tervetuloa! No niin, okay. Mukavaa iltaa myös minun puolestani. Nimeni on Markku Pirinen ja olen täällä joskus ehkä ennenkin ollut. Tupa on tuttu ja valot kirkkaat. Ja Eskelisen Jukka hoitaa tuolla suoraa lähetystä netissä ympäri Eurooppaa. Jälkeen me esitellään nämä herrat tästä. DJ. Myntäri Pekka mukaan. Ei, anna tänne Pekallekin iso. Näetäs tämä toinen mainosmies. Jesse Marjalainen. No annetaan hänellekin iso. Hän tekee komeita postereita, jo. Hyvä Jesse. Mutta hei, nyt meidän pitäisi tämä ilta panna ihan oikeesti käyntiin. Ei tästä tule tuolla nettikatsojakin jo väsyneenä, että siellä se Pirinen jauhaa ja jauhaa. Lähdetään liikkeelle siitä, että esitellään kehätytöt. Oliko meillä kehätytöt täällä jossain? Emilia, missä lienee? Ei näe missään. Ja sieltä tulee myös Milla Marianna. Annetaan nyt tytöillekin iso käsi ja tulkaa saman tien sisään. Tästä tämä ilta lähtee. Naiskauneutta pitää aina olla. Niin ja sitten. Lähdetään vielä liikkeelle niin, että erikoisella tavalla, nimittäin sait kukossa tänä iltana 24 reikä alkaa sitten varsinainen lyöntifinaali. Mutta lyöntikokeet aloitetaan tässä tämän porukan edessä ja otetaan heti ensimmäisen matsin tytöt. Pidäpä tuota, niin mennään nimet. Niin otetaan tänne ensinnäkin se iskukone. Matsi! Juntusen Anssi tässä pitää tätä iskukonetta kädessään ja jos iskiä lyö ohi, niin Anssi sitten ottaa lukua. Ja ensimmäisessä ottelussa punaisessa kulmassa tuleva ottelija on Doris Marins ja pyydetäänpä Vaasan tyttö Tupaan lyömään ensimmäinen isku. Sillä kohta hänen vastustajansa tulee lyömään sitten vastaiskun ja tässä kun tarkkoja ollaan, niin tässä pyörii tällainen näköjään tämmöinen digitaalinen numerosarja ja en tiedä miten se niin kuin nyt kuulemma täytyy lyödä erittäin tarkasti tähän tähteen ja aivan helvetin kompa. Lyö Anssi pihalle, antaa mennä. Ja siinä lukema on 48 000 tonnia. Ja hänen vastustajansa tulee hyvin kaukaa täältä Kajaanista, Krista Kovalainen. Kristalla on nyt siis pohjalukemana 48, mikä pitäisi nyt hoitaa kasaan. Antaas mennä. Pahalta näyttää, 37. Tässä ensimmäisen ottelun nyrkkeilijä. Olkaa hyvä, antaa mennä pois, kun tästä saadaan uusia sisään. Joo. Otetaan illan toisen ottelun, 160 kiloa
nyrkkeilijät ja ensimmäisenä Venäjältä Yevgeni Korobyev. Tervetuloa. Joko sä muistit muuten nollata, Hansi, sen? Hyvä. Nyt pannaan pikkusen miinuksille lähtökone. No niin, Yevgeni Korobyev. Katsotaanpas mitenkään Karjalan kanuna nyt lyö. You can take left or right, it's up to you. 39, 39, stay there. Itse kutsun sitä Kemingradiksi, mutta... No niin, Miika, siitä annapas Kemingradin myrkin puhua. 44! No niin, Jekeeni ja Miika kohtaillaan toisessa kamppailussa ulos vaan. Ihan kolmas kamppailu tullaan käymään naisten sarjassa, 60 kiloa ja otetaan kehään Venäjä. Karina Tasapekova. Ja sieltä tullaan. Punaiset hanskat vain kohta vilahtavat. Ja nyt lähtee. Hyvä! Anssi Heilo. 48. Ja hänen vastustajansa tulee Lapin laulumailta Adriana Yliurva. Annetaan iso käsi, nyt tulee kova tarkeimmilta Adriana. Tämä on helvetin kou. 41. Kymmentä kiloa. Sitten siirrymme miesten välisarjaan ja sarjaan 69 kiloa. Ja ensimmäisenä lyömään tulee toinen henkilö Lapin laulumailta Joutsenten tulevilta vesiltä Janne Koiranta. Kova oli laatu. 46. Ja häntä vastaan tulee poika Kajanista, Elias Kunnas. Se jäi vähän vajaaksi. Paljonko? 36. Ja esiottelujen pääottelu on sitten sarjan 75 kiloa, eli keskisarjan kamppailu. Ja punaiseen kulmaan tulee asettumaan Arto Pesonen ja paikka on Reisjärven tasamaa. Tämä mies ei ollut kuin hyvä kohdalla. Hän oli Igor Ivano. Pakka keskittyä valokuvaan. Ja Arto sisään. Niin kovaa kuin mahdollista. 40. Ja häntä vastaan tulee Mikko Leskinen. Ja sitten katsotaan, mitä Mikko saa aikaiseksi. 50! Siinä on hyvä lopettaa lyöntämisa. Ilan pääottelijat eivät kuitenkaan tule sitä lyömään, sillä Ilan pääotteluhan me nähdään tuossa 22.30 ja silloin menemme ammattilaisten.
kahden neljäräiseen kamppailuun, mutta siitä sitten vähän myöhemmin. Terve Jukka! Hetkinen! Aa, sori! Joo, täällä olikin kaksi herraa, jotka itki tuolla valtavasti tuolla baaritiskin kupeella, kun minä heidät ohitin. Ei ollut tarkoitus, mutta mä ajattelin, että ottaa vähän rohkaisuryppyä ennen kuin tulevat tänne kehään. Otetaan punaiseen kulmaan 169 kiloa illan kolmannen ottelun Aleksei Kovanen, Venäjä. No niin, siellä on käynyt ottamassa voimajuomaa ja nyt lähtee sitten tähtiin isku. Let's go. Siitä meni. 51. Tämä on siis ihan kolmas ottelu. Aleksei Kopanen ja Mikael Perhoma. Kioski ettei hakkaa ketään, vaan voi lyöntää tätä työmäkone. Joo, ei sitä paljon lyöntää. Okei, selvä. Siitä lähdetään ja ilta pannaan nyt käyntiin sillä lailla. Onko näin hyvä, että pannaan mies laulaa? Joo, kyllä. Pannaan Finlandia ääneen ja Antti Musta. Kyllä näin on. Oliko se yli nousevan kvartetin solisti? Kyllä näin on. Hyvä, Antti Mustonen sisään. Kaikki me ylös kuuntelemaan Finlandia, kun se lähtee aivan näiden kulottua. Oi Suomi, katso sinun päiväs koittaa, yön uhka karkoitettu on jo pois, ja aamun kiuru kirkkaudessa soittaa, kuin itse taivaan. Kansi sois, yön vallat aamun kirkkaus jo voittaa, sun päiväs koittaa, oi synnyin maa. Oi nouse Suomi, nosta korkealle, pääse pelöön. Oi synnyin maa. Ja menemme siis ensimmäiseen kamppailuun sarjaan 57 kiloa. Tämä on naisten kamppailu ja tässä erien mitta on ilmeisesti 2 minuuttia ja eriä on 4 kappaletta, eli perinteisten naisten tyyliin mennään. Ja otetaan punaiseen kulmaan ensimmäiseksi Vaasan Boxing Clubin Doris Maris. Yeah.
Krista Kovalainen.
Yläkroppa liikkuu Kristoa sisään. Let's go!
kuin ongelma, vaikeampi antaa kuin ottaa, ei ihan toteutunut, tää on täysin hermin tässä itsessä. Mutta kova oli tyttöjen 4 erää ja naisten 57 kiloa mentiin, ja tässä tämän ottelun tuomio aivan hetken kuluttua. Tämän ottelun voittaa kaikin tuomariäänin 3-0 punaisen kulman Doris Marins Vaasa. Ja punaiseen kulmaan Venäjältä Jevgeni Voronjev. Come on!
2012 ja saa nopea
Mika Koskelainen. Avustajat kiehästä kolmas erä. Ylhäältä ja alhaalta saa maistaa ja saa tanssia kuin huomaa.
Ja punaisen kulman Aleksei Kavarin on Petroskoista kokoisin oleva ilmeisesti suotähköinen kormies. Häntä avustaa tässä nyt saanut sen Tsenko. Ja tarkemmat tiedot tästä vasurista kyllä puuttuvat. Näin arvioon katsoo sinne, että tuollainen 18-19-vuotias tutturahan. Thank you.
Hansen ja Mikael Perman välillä. Ja lasikeskuksen palkinnot tulee jakamaan Pentti Heitsinen ja Jalu Eskelinen. Mutta ensin sille tuomiolle. Meillä on tässäkin kamppailussa yksimielinen tuomio. Unanimous decision 3-0, 3-0. Ottelu voittaa in the blue corner sinisessä kulmassa Mikael Perman. Hei, sä voit olla tarkkaan. Mä en tarvitse, että haluaisin olla puheenjohtaja.
Thank you.
Thank you.
päällä Suomeen ihan selvästi.
ja Anja Kemppainen tulee yhdessä ja Jaume Eskelisen kanssa jakamaan näitä palkintoja. Siis kannatetaan, me korjataan. Kutsutte ei, ei paljon haittaa teille. Tämä ottelu voittaa kaikki tuomarijäänet.
on lahjoittanut Koksinen sillä parhaalle äärimmäiselle miesrukkeelle ja naisrukkeelle palkinnon, josta luovuttaa ainakin puolen nurkille sukuvat Lasetta Heiskanen. Ja paras miesrukkeelle on Mikko Leskinen ja paras nainen Krista Kovalainen.
2, 59. This was taken a knockout in the second round, 2 minutes 59 seconds. Toyota winner! Satori Brittanen! Ja 400 kolmas kerta. Onneksi on!